hetkeksi ajatus, kun mä ryhdyn liikuttumaan ja tulemaan liian aggressiiviseksi. Mutta tosiaankin niin tärkeintä on tosiaankin, että me saadaan rajat auki ja yhteistoiminta tuonne itään takaisin käyntiin. Ja sitten ennen kaikkea, että jos Suomi haluaisi, niin voisi palauttaa edes lentoliikenteen, että estäisi, ettei tuhoaisi koko Suomen taloutta. Mutta todellakin niin mä pidän kaikkein tärkeimpänä tätä ihmisoikeuskysymystä, että rajan kiinni pitämiselle on hirveän vaikea löytää mitään aitoja oikeita perusteita. Ja todellakin, niin jos tässä valmistellaan sotaa, niin suomalaisilla on 2 tapaa osoittaa niin kuin vastarintaa. Ja se on nimenomaan osallistua tämmöisiin rajat auki mielenosoituksiin. Ja toinen on kyllä tämä Paavo Väyrysen kansalaisaloite, että Suomi äänestää uudelleen tästä euroon liittymisestä, koska Euroopan unioni on tällä hetkellä sama asia kuin sota Venäjän kanssa. Että todellakin niin on hirveän vähän mahdollisuuksia olla eri mieltä, koska Suomessa kaikki eduskuntapuolueet ovat sotapuolueita. Mutta että tämmöisen mielenosoituksen osoittamisella voi osoittaa olevansa eri mieltä. Ja meillä on todellakin tämmöinen sodan ja fasismin vastainen työ ry, jonka nimissä me ollaan täällä. Että se on vanha suomalainen vastarintaliike, joka ei suostunut lähtemään sotaan Neuvostoliittoa vastaan Hitlerin rinnalla. Ja me aiotaan edelleenkin olla sitä mieltä, että me emme osallistu sotiin Venäjää vastaan. Venäjä on aina meidän ystävämme ja todella ollut hyvin, hyvin ruhtinaallinen ystävä Suomelle.